tuplave! Vituu tuplave! Shit on! Tuplave chatti! Mä oon kuolemassa. Sä oot tyhmää! Sitä hyvää aaree, ei vittu. Ei vittu, kun mä en jatka. Paska. Eikä kukaan ota sitä medallia niin. Vaikka mennään inää. Shit on! Missinkin on. No yeah! Aika OP tää! Mitä on vittu? Tässä on aimbotti! Aimbotti vittu ase vittu! Onks tässä aimassisti? Ei vittu, siellä on bottista. Ei vittu, mitä vittu mä teen? Hetkone! Ai saa, onks tää OPR? Mä en edes halu tietää, kuin hullu tää on. Mä en edes halu tietää rehellisesti. Mitäs vittu? Mitä? Tää on ihan vitu OP tää vitu. Kato, lokkaa. Se lokkaa chatti. Tässä on jotain hämärää tässä osassa. Tässä jytkys on jotain hämärää. Tässä aseessa. Mitä vittu? Tää on vittu siinä vitun paneeli. Mitä loseri meni? What? Mitä rotta meni? Kata. Ei oo, jos vetää nouskopee, niin ei oo aimassisti, mutta se on rehellisesti aimassa, mä vannun. Kuvataa! Ei vittu sladan tätä paskaa. Shit on, bro! Mikäs medalli on tää nyt on? Mikäs tää on? Okei, Mythic DMR. Mikä tämä on vittu? Onks tää hyvä AR? Et sä vittu lintu. Okei, vittu ton aimassa. Tää siis on ollut niin mä dikkaan ihan vitusti.
No hyi helveti helvetti! Tää aaro ihan vitun OP niinku, hyi saatana! Ai saakeli, tää on kyllä hyvä seasoni, ai hemmet. Ei voi vaan muuta kuin kehuskella. Tätä nyt ei oikeesti voi muuta kuin kehuta. Ui saate, mitä vittu tossa on? Shotgun! Onks tää hullu shotguni, chatti? Onks toi hullu shotgun, chatti? Kertokaa mun. Kattokaa, mulla on täydet myyttiset aseet. Vitun sairas. Ai tää on nyt sit sairas haulikko. Katotaan mitä täällä makee tekee. Satasta. Eli onks tää... Eihän tää mennä 200. Voiks täällä mennä 200? 200. Ei voi käytännössä hävii enää. Okei. Okay. No nyt lohduttu silleen niinku. Okei, okay, helvetti. Helvetti. Hyi helvetti suoraan sanoen. Tuleeko chatti 20 pommi? 20 pommi is coming. Ui vittu, kumpaa mä meen? Katot sä, et molemmat ampuu mua slipulla. Katsotaan mitä mä teen, koska mä oon mies. Tänne mikä vittu mikkihiiri. Katot, siinä on kaksi tiimaa, kun noi vittu rotat. Et sä vittu vienny mun killiä just vittu. Veli. Alas sieltä vittu. Ei saatana tai mulla OP seasoni. Eikö siis vittu hyvä seasoni? Ei vittu kun ei voi vaan, mä voin muuta kuin kehuu vaan tällä seasoni itse. Mä tikkaan aivan helvetisti tästä. Tää on aivan vitun törkysen hyvää. Mä saan vielä 20 pommia. Tää Jonne ei kyllä vittu viemäs mun killiin, eli... Tuhlave. Toinen voi pukkea. Ihan vitun sairas seasoni. Ihan vitun sairas seasoni. Mä dikkaan ihan vitusti. Niinku oh my fucking god. Tää seasoni on ihan vitun hyvää. Ihan vitun hyvää. Ihan vitun hyvää. Ihan vitun jees. Hyi vittu sä rankasen toina. Mä rankasen. Sä et käykää laittaa kaikki koodi arskaa. Kahdella on loppu itemsoppi. Meitä seurustaa vaan helvetin paljon, jos just sä käyt laittaa ton koodi. Ja mä kiitän joka ikistä, joka ton laittaa tuolla. Se tukee meitsiä. Ei voiko vaan antaa sydämestä rakkautta kaikille laittaa.